Tervetuloa tänne hämärään Pihlajaveden vanhaan kirkkoon ja tämän kesäisen Pihlajaveden vanhan kirkon toiseen musiikki-iltaan. Ennen kuin kutsun taiteilijat tänne eteen, niin muistutuksena, että tuolla kirkon takaosassa on istuinalustoja, jos tuntuu, että siellä vähän pehmustetta. Ja tässä musiikki-illassa myös lauletaan muutama yhteislaulu, niin siellä on noita virsikirjoja. Minäkin voin niitä tuoda, jos et ole muistanut napata mukaan. Mutta omasta ja Keurun seurakunnan puolesta haluan toivottaa lämpimästi tervetulleeksi virsitrion Ikonen, Miettinen, Vuorenoja. Olkaa hyvä. Pääsette mukaan veisaamaan tai laulamaan mitenkä vaan. Vuorovirtenä mennään, että me tässä triolla lauletaan kakkos- ja nelossäkeistä tästä virrestä taas kukkasilla kukkulat ja kaikki muut säkeistöt yhdessä. Sorry.
muistaa ennen kuin kun tänne tultiin, että tasa 5 vuotta sitten oltiin Antin kanssa kahdestaan tässä virsiä veisaamassa ja laulattamassa. En tiedä, oliko kukaan silloin paikalla teistä. Joku muu ainakin. Muutama oli ja pimeä oli silloin. Nyt me ollaan varustauduttu valoilla, näillä nuottivaloilla. Mutta siitä ohjelmistosta, Antin ideoimasta voimavirsiä kokoelmasta, meillä on nyt tämä virsi 5 tässä trion esityksenä. Adventtivirsi, mutta se on niin hyvä virsi, että kyllä se kesäänkin sopii. Se on semmoinen tienraivausvirsi, tienrakennusvirsi, kesä on tientöiden luvattu aina. Niin. Varmasti jos laajoilta kansankerroksilta tiedusteltaisiin, että mikä virsi tulee ensimmäisenä mieleen, niin kyllä kai se suvivirsi siellä aika lailla kärkipäässä keikkuu ja ihan ansaitusti. Sehän on sellainen jännä virsi, että me mielletään se semmosena
siirtymäriittien tämmöisenä seremoniallisena virtenä, mutta ihan lyhyesti siitä historiallisesta taustasta, niin sehän on semmoisena luonnon ylistyksenä syntynyt 1690-luvun puolivälissä ja tuolla Ruotsin maalla. Ja sitten Pohjois-Eurooppaa kohtasi niin kuin välittömästi sen virren tekemisen jälkeen todella vaikea aika. Suuri nälkäkatastrofi, ja kun täällä Suomessa 1701 vuoden virsikirjassa ensimmäistä kertaa julkaistiin tämä virsi, niin sillä olikin ihan toisen tyyppinen merkitys ihmisten mielissä kuin että jotenkin romantisoiden sitä kaunista luontoa ihasteltaisiin. Siinä oltiin sellaisessa tilanteessa, jossa ehkäpä moni oli jo ajatellut, että tokkopa se kesä enää koskaan tulee. Siinä elettiin nimittäin semmoinen niin sanottu pienen jääkauden maksimi, jonka aikana niin muutamassa vuodessa Suomen alueen väestö, silloin se Ruotsin itäisimmän maakunnan alueen väestöstä noin 1/3 menehtyi, siis joka 3. Ja tätä taustaa vasten ne virresanat, jos niitä miettii, että kun se kesä sitten kuitenkin tuli, niin saavatkin hieman vielä toisenlaista syvyyttä, yhtään ottamatta pois tämän virren sitä merkitystä, jollaisena se meille nykyihmisille useimmille aukeaa. Mutta jo joutui armas aika.
vähän sointimaisema, sointimaailma muuttui edellisestä tähän. Onko joku tällaista soitinta aikaisemmin kuullut tai nähnyt? Joitakin käsiä nousee. Joku on nähnyt, mutta kuinka moni oli siis kuullut ihan soittavan? No ei hirvittävän moni. Vai Mikko on kuullut? Ja Ilpokin oli jo. Kyseessä on virsikanne, sillä oikeastaan kanteleen kanssa mitään tekemistä. Tämä on tämmönen yksikielinen, niin kuin sivistynyt ihminen sanoisi, monokordi. Se on se yksikielisen sivistyssana muoto. Virsikanne oli semmoinen 1800-luvun innovaatio, sinne 1800-luvulla se oikeastaan jäikin. Sen tarkoitus oli palvella virsisävelmien opettelun tukisoittimena ja voitiin sillä sitten virrenvärssyn tukemista harjoittaa. Kiertävät maallikkosaarnaajat ja papit ja lukkarit sitä käyttivät. Nyt sitten kun tuommoinen hieno keksintö urkuharmonia, jolla soitetaan moniäänistä säästystä, niin tämähän ymmärrettävästi niin jäi yhtä vanha-aikaiseksi kuin älytön puhelin, kun älypuhelin keksittiin. Mutta näitä harrastajapiireissä liikkuu ja itse niin olen perinnyt isältäni, edesmenneeltä isältäni tämän harrastuksen ja 3 tai 4 virsikannalta. Se lyhyesti siitä ja nyt me laulanemme yhdessä. Joo, lauletaan se Mä silmät luon ylös taivaaseen, mitä jo kuultiin 495. Näistä vanhoista tutuista virsistä nämä silmät tuon ylös taivaaseen tuo minulle ainakin mieleen pyhäkoulu. Ja varmaan olette laulanneet kansakoulusta tai pyhäkoulusta kaikkikin tänne. No niin, sitten vielä tulee tänne virsikanteleen ääreen päässyt, niin vaikka tämä ei
soolosoittimeksi ajateltu, niin me olemme hiukan sellaisena tätä näissä konserteissa ja virsi-illoissa myöskin käyttäneet, koska tässä äänessä on jotain sellaista. Joku on jopa sanonut, että tämä on hyvin ihmismäinen tämä sointi, mikä tässä on. Ja kun tämä on Ruotsin maalta lähtöisin tämä soitin, tai itse asiassa taitaa olla alun perin Tanskasta, mutta Ruotsissa se sitten on varsinaisesti niin kuin suurella volyymilla lanseerattu 1820-luvun lopulla ja sieltä levisi hyvin nopeasti Suomeen, niin se ruotsalaisuus tässä nyt sitten on se ja ruotsalainen kulttuuri, niin vanha virsi Taalaimaan Karjamajoilta on nyt sitten se kappale, joka tällä yksikielisellä on hiukan kuin nuoralla tanssimista, mutta katsotaan pysytäänkö narulla.
Virressä 921 on taas kuka laulaa ja sehän on Kaani. Siinä lauletaan se kerran läpi kaikki kaksi lyhyttä säkeistöä ja sitten voitaisiin laulaa Kaanan ja katsotaan mitä tapahtuu. Antti löytää nuotta. Ennenkin silloin, kun tässä sun nipussa on näitä sivuja kuin Anttilan kuvastus.
uusi virsikirja on myös kansainvälinen, uudet vihreät lisävirta. Eli afrikkalainen, tansanialainen virsi, jonka vielä haluamme tästä laulaa ja soittaa. Ja ilmoitusluontoinen asia, että nämä sovitukset on aika lailla ilmavuorona ja käsialalla. Me on koetettu Mikon kanssa sotkea niitä vähän. Kyllä niissä ilmo kädenjälki on. Se on ollut tarkoituskin, että on ollut mukavaa yhdessä näitä hioa ja soitella. Aurinko tanssii halleluja, Jeesus on noussut haudastansa. Riemuitse taivaassa, riemuitsepa, poissa on yömme kauhistavaa. Kuoleman valta jo murrettu on, maksettu velkamme mittaamaton. Jeesus on Herra, halleluja, Jumalan poika, pelastaja. Herramme elämä, halleluja, rakkaus kuuluu kuolemaan työtä, vihan ja synnin kohtaja anteeksi antaa meille. Jeesusta risti ei vangita voi, hänelle ylistys laulumme soi. Jeesus on Herra, halleluja, totuus ja pilja pelastaja. Toistemme luokse, halleluja, Jeesus nyt näyttää tien avoimen. Meitä hän kutsuu palvelemaan, antaen voiman ja rakkauden. Tiemme hän tasoittaa vaaralliset, siunaa myös murheet ja pettymykset. Jeesus on Herra, halleluja, elämän leipä, pelastaja. Kaikille kerran
iltavirsi, rakas virsi, joka ei kaipaa esittelyä.